ykkönen hyvin liikkeelle, mutta kakkosella vähän ongelmia. Joo, vähän tyhmä virhe, että liian sisältä vaan otin ja haukkas penkka ja pyörähettiin ja sillä oltiin pari minuuttia kiinni penkassa sitten. No onneksi kuitenkin jatkoja nyt tauolla, onko auto nyt kunnossa? Joo, auto on nyt ihan kunnossa, että ei tullut mitään vahinkoa autolle, mutta on aika pitkä matka nyt nousta kyllä. Kunnon isku löytyi sitten kolmannelle erikoiskokeelle. No joo, että jouttiin vielä toisen perässä ajamaan varmaan vajaa 10 kilsaa, mutta silti näytti riittävän. Okei, selvä pohjaka 8 sekunnin marginaali ja sitä myöten siirryttiin kisan johtopaikalla. Mikä se on mieli? No, eihän se huono mieli voi olla, kun johtoon siirrytään, että koetaan nyt jatkaa aikalla samalla tavalla, että vielä aika riskitöntä ajoa oli. Yksi pikkutilanne oli, mutta ei mitään ihmeellistä. Tänään Tommi otit kisa haltuun kolmospätkästä lähtien. Oliko lopulta voitto niin helppo, miltä se näytti? No ei se ikinä helppoa ole, mutta tänään kyllä tuli kaikki niin kuin just niin kuin suunniteltiin. Tämä jonkinlaista balsamia haavoihin Kangasniemelle. Joo, nyt kyllä tätä odotettiin, että melkein pakko oli menestyäkin nyt, kun meni niin huonosti siellä ekassa. Eli Tommi Halman ja Henri Huittinen numerolla 3. Ja numerolla 4 kisaan lähtevä. Kahdet pohjat tuli plakkariin, mutta sille ei ole revitty johto, mutta ollaan jaetulla johtopaikalla. Mites summaat alkulenkkiä? Ihan ok. Vähän on tullut virheitä ja se kyllä näkyy heti, että sinne se ero hävisi, kun tuli virheitä. Mutta koetaan nyt jatkaa samalla lailla. Kyllä ihan ok vauhtia ollut kuitenkin. Ja kyllä vaikea sanoa, kumpi tämän vie, on niin tasasta. Tai mainonta, AM-koneistus ja niin edelleen.
Joo, näin kävi nyt, että vähän oli tuota ajotaukoa, pääsi kertymään, että ei harjoiteltu kyllä taaskaan paljon ollenkaan, niin se vähän näkyy sillä ykkösellä, että ei uskaltanut kyllä yhtään tulla. No nyt ollaan taka-ajajan asemassa. Suurin piirtein se 10 sekuntia eteenpäin, vähän reilukin. Onko se vielä kiinni ajettavissa? Vaikea sanoa. Pitää nyt vähän kahtoa, että toisaalta taas nyt pystyisi aika hyviä pisteitä ottamaan se taas hopeamitali ajatellen, että en tiedä kannattaako riskeerata kaikkeen sen kullon takia, että toisaalta jos ajaa mehtään, niin sitten äkkiä on mitalita ulkonakin, että vähän pitää nyt miettiä mitä tehdään. Joo, tuota neljäntenä oltiin meidän luokassa ja ajattelin, että koitan nyt ajaa se sija kiinni, tai pitää se sija, että ei oikein kiinnikään voinut ajaa ketään, että oli 10 sekkaa eteenpäin ja taisi olla parikymmentä sekkaa taaksepäin. Ja sitten tuli hyvin tähän asti, hyvä pito oli ja sitten tuli vähän silmille tämä käännös ja oli vielä irtosoraa siinä, niin ei voinut tehdä enää mitään, että se meni kyllä täystä laukusta tuohon ajaan ja pyöri varmaan sitten nokan katto ympäri pari kierrosta. Mutta saa nähdä nyt ainakin viimeinen ralli tältä kautta jää ajamatta, että ei kyllä Heinolaan tuota saa kuntoa. Että saa nähdä, miten tästä jatketaan nyt sitten. Viime kesä päättyi keskeytykseen ja vähän uumoilit, että tänne tullaanko Heinolaan, mutta täällä ollaan. Joo, kyllä tuonne Korkeakosken harrille isot kiitokset. Siellä on valtavat työt tehty, että saatiin auto vielä tänne kuntoon. Ja nyt ollaan sitten taistelemassa tiukasti sarjan hopeasiasta, milläs mieli reitille? No kyllä nyt tarkoitus on saada se mitali vähintään, mieluummin tietysti hopea, mutta kyllä nyt koetaan, että vähintään se mitali jonkun värinin tulisi. Mitenkäs Heinolla ympäristö, onko tuttua, onko oltu katsomassa rallia täällä? En ole koskaan ollut täällä. Eli vähän jännittää? Joo, kyllä. No minkälaista taktiikkaa meinaat tämän päivänkin saan tehdä? Katsotaan nyt tuo ykköspätkä vähän, miten se lähtee menemään ja sitten näkee, miten muut ajaa, niin pitää sitten lähteä sitten rakentamaan sitä taktiikkaa eteenpäin. Kiperiä tilanteita sattunut matkalle, mutta ilmeisesti mitallijahdissa ollaan vielä mukana. Joo, että nyt mentiin tuolla kolmosella maalinmutkassa pihalle, mutta kävi kyllä ihan sairas tuuri taas, että ei kaatunut. Ja taitaa vielä olla ihan ajokunnossakin, että kyllä näyttää siltä, että pystytään jatkamaan vielä. No eteenpäin taitaa olla niin, että kärkipaikka on jo vähän turhan kaukana, mutta toiseen sijaan ainakin hyvät mahdollisuudet. Joo, ja tämä asia pitäisi nyt riittää siihen SM-hopeeseen, että koetaan nyt vaan miettiä niitä mitalleita, ei mietiä tätä kilpailua nyt silleen tuloksellisesti yhtä. Eli nyt vaan tavallaan jäitä hattu. Kyllä.
tosiaan näyttäisi, että hopeaa tulee taskuun, mutta tähän päivään mennään vähän tarkemmin. Ei mikään helppo urakka ollut. No ei ollut kyllä helppo urakka. Että ensin tuli ajovirhe siellä kolmosella ja nyt oli tekniikan kanssa ongelmia tuolla koko oikeastaan huollon jälkeisellä kaikilla pätkillä. Ei oikein millään toiminut auto kunnolla, mutta päästiin kuitenkin just läpi niistä ja auto kesti kuitenkin sen verran, että päästiin ajamaan, vaikka oli aika verkkaista välillä, mutta päästiin maaliin kuitenkin.